hoivaan. Ja hei, tervetuloa tänne Mr. Jakki Hair and Barber parturointiliikkeeseen. Ja tosiaankin meillä oli nyt tässä luossa se ihan perusleikkaus, sitten tehdään se semmonen erikoisvärjäys, eli laitetaan sun tukkaan oikein semmonen kiva nykyajan kestoväri, mikä on niinku tämän päivän trendiä tavallaan. Hei, ihan ensimmäiseksi mä voisin katsele vähän tuossa tukkaa, että joo, tää on kasvanut semmosen, sitä on kuukausi aikaa, kun kävit viimeis täällä, niin tää on kasvanut semmosen varmaan tuommoinen 2-3 senttiä. Joo, eli me vähän otetaan, eli minkälaista mallia sä toivoisit. Eli semmonen ihan semmonen trendikäs. Tehdään taas se kerrosleikkaus siihen ja ehkä vähän koneella vedetään, olisiko ysillä tää sivut, ja sitten tehdään kerrosleikkaus siihen ja toinen puoli jättää vähän pidemmäksi ja siihen laitetaan sitten se trendikäs väri. Okei, siis hyvä. Hei, mä voisin tehdä semmonen juttu, että tää pesutukaa vissiin. Se leikataan. Ja sitten sit aletaan väriä sommiin. Elikkä mulla on täällä valmiina ihan leikkausvälineet. Näin. No niin. Ja sitten ei muuta kuin asiakkaita, kun sinä olet, niin teitä on todella mukava palvella.
jos ihmettelet, mikä tää on tää harja, niin tällä me saadaan se sun tukka näyttämään todella hyvältä. Eli tasoitellaan tällä niin sanotulla väripensselillä se väri sinne tukan tyveen asti, jotta se onnistuu ihan 100%. Eli näin lähdetään liikenteeseen.
tuolla joka kohdalta pistää. Se on tosi hyvä, että se on tukkas. Mä oon tosi ylpeä.